Tervetuloa Keikkatarinoita podcastin pariin. Tänään meillä on ilo saada vieraksi Mervi Rikka, hoitotyön lehtori, keikkatyöntekijä ja innokas uuden oppija. Mervi on niitä osaajia, jotka yhdistää opetuksen ja käytännön työn. Ja hänen tarinansa tuo hienosti esiin sen, miten keikkatyö voi rikastuttaa myös opettajan työtä ja miksei toisinpäin. Lähdetään liikkeelle pienellä esimerkillä. Kiitoksia ja kiitos mahdollisuudesta tulla tähän podcastiin mukaan. On ilo olla täällä kertomassa omasta keikkailusta. Olen Mervi, kymenlaaksolainen sairaanhoitaja ja hoitotyön opettajalehtori. Ja olen nyt sitten tässä myöskin keikkailevana työntekijänä Temporella ollut viime vuodesta lähtien ja olen erittäin innostunut myöskin siitä käytännön hoitotyön keikkailusta tämän oman työni ohessa. Olen aktiivinen, innostunut erilaisista asioista. Ajattelen niin, että koko meidän elämä on semmoinen matka ja semmoinen uuden oppimisen niin aika, joka kestää koko ajan. Ja harrastan erilaisia asioita aktiivisesti erilaisissa ryhmissä ja tämä keikkatyö myöskin tuo mulle semmoista vastapainoa tähän toiseen työhön ja siihen minun vapaan aikaan. Se tuo vastapainoa, mutta yhdistätkö sä sitten jotenkin näitä keikkakokemuksia siihen opetustyöhön? Kyllä vaan, että erittäin hyvin pystyn yhdistämään keikkakokemuksia siihen opetussisältöön. Eli keikkatyön kautta pääsen hyvin sisälle siihen tämänhetkiseen hoitotyön arkeen ja sitä kautta pystyn omille oppijoille tuomaan sitä, mitä se oikea työn tekeminen siellä hoitotyön käytänteissä ja siellä kotihoidossa on. Eli erittäin oivallinen tapa myöskin niin kuin ylläpitää omaa ammatillista osaamista hoitajana. Mikä sinut oikeastaan alun perin sai lähtemään mukaan keikkatöihin? No viime keväänä niin pääsin osallistumaan semmoiselle opettajan työelämäjaksolle tänne alueemme kotihoidon yksikköön. Ja sitä kautta pääsin perehtymään, että mitä se käytännön työn tekeminen siellä kotihoidossa oikeasti hoitajana on. Ja sen jakson jälkeen kiinnostuin siihen, että voisinko tehdä jotakin keikkoja ja että voisinko tehdä sitten vielä niin kuin enemmän sitä työtä, jotta pystyn vielä paremmin täydentämään sitä ammatillista osaamistani. Ja sitä kautta sitten lähti liikkeelle, että ilmoittauduin Temporeen työnhakijaksi ja sitten tosiaan kesätyöntekijäksi ja sitten olen säännöllisen epäsäännöllisesti tehnyt teidän kautta keikkaa tässä alueemme kotihoidon yksikössä. Tämä on tosi kiinnostavaa. Itsekin opettajan työnä tehneenä, niin monesti ajatellaan, että opettajan työ on ihan oma lokeronsa ja voi olla, että tämmöinen oppilaitoksen ja työpaikkojen yhteistyö jää vähän vähiin. Onko tämä tuonut rikkautta siihen asiaan? Joo, kyllä. Kyllä on tuonut. Niin kuin koen sen näin, että keikkatyön kautta olen pystynyt myöskin kehittämään työelämäyhteistyötä hoitotyön niin kuin yksikköjen kanssa ja se, että opin tuntemaan sieltä työntekijöitä, esihenkilöitä, on auttanut ihan hurjan paljon tässä meidän yhteisessä tavoitteessa saada lisää uusia ammattilaisia sinne hoitotyön työelämään ja on ollut mukava tutustua uusiin ihmisiin keikkatyön kautta. Ja myöskin niin kuin sitä kautta vielä tiivistämään sitä yhteistyötä. Ja myöskin sit se, että on vahvistunut se oma mielikuva siitä työstä, mitä tämä on nykyisin. Ja se, että se vahvistaa koko ajan sitä opettajan pedagogista osaamista myös. Mitkä on, nyt alkoi heti kiinnostavaa, mitkä on sellaiset niin kuin suurimmat oivallukset ollut? No suurimmat oivallukset liittyy toki siihen, että hoitotyö on erittäin monipuolista ja se, että nykypäivänä se työn tekeminen on hyvin laaja-alaista ja vaatii hoitajalta paljon erilaisia niin kuin kädentaitoja, mutta myöskin niin kuin tiedollista osaamista.
Ja toisaalta myöskin sit se, että työelämässä pystyy kehittämään paljon sitä omaa osaamistaan. Eli todella antoisaa on ollut kokea se, että on nähnyt omia entisiä opiskelijoita siellä työelämässä työntekijöinä ja on nähnyt, miten hienosti he on kehittäneet omaa ammattitaitoaan ja päässeet työurallaan eteenpäin. No tuosta voikin, miten sä oot tavallaan kokenut sen semmoisen roolien vaihdoksen, kun oot kohdannut näitä entisiä opiskelijoita siellä työpaikalla, että miltä se on tuntunut? No sehän on tuntunut tosi mukavalta, että yleensä vastaanotto on ollut todella hyvää ja he on tunteneet minut ja minä tunnen heidät ja sen kautta niin on ollut just todella antoisaa nähdä, että millaisiksi hyviksi ammattilaisiksi he on kehittyneet ja se on ollut tosi hienoa nähdä, että roolit on vaihtuneet, sitten he on saanut perehdyttää entistä opettajaansa ja monesti tietää niin kuin sieltä käytännöstä kyllä sitten paremminkin toki niitä asioita kuin minä, että miten juuri siellä työpaikalla nämä asiat hoidetaan. Ja että he tuntee asiakkaat tietysti, että asiakastiedoissa niin he on ollut ihan loistavia perehdyttäjiä. Sitten tämmöiset asiakaskohtaamiset, miten ne on sulle jäänyt mieleen ja onko sulle jotain erityisiä hetkiä, jotka on jäänyt mieleen? Kyllä joo, ja on paljon semmoisia erityisiä hetkiä, joita tietysti toki tietosuojan takia en pysty tässä avaamaan sen tarkemmin, mutta sanotaan näin, että se kotihoidon työssä keikkailijana, niin minusta on ollut antoisinta se erilaisten ihmisten kohtaaminen. Ja se, että siinä työssä korostuu vuorovaikutustaitojen merkitys. Asiakkaiden tarpeet on erilaisia, se vaatii keikkailijalta niin kuin laaja-alaista osaamista. Toisaalta just se vaihtelevuus siinä työssä on se suola. Toisaalta sitten myöskin se tunne, jonka saa siitä, että tekee hyvää. Asiakkaat voi ja asua siellä kotona ja he pystyy jatkamaan sitä kotona olemista niin jonkun hoitolaitoksen sijaan, niin tuo semmoista merkitystä siitä työstä, että se on todella tärkeää. Ja ne ihmisten tarinat ja heidän arki siellä. Myöskin se, että työn kautta pystyy lievittämään esimerkiksi ikäihmisten yksinäisyyttä, mikä kotihoidossa tulee vastaan niin kuin todella isona haasteena. Tuntuuko jotenkin haastavalta se, että se on kuitenkin aika rajallinen aika, mitä siellä pystyy aina viettämään yhden asiakkaan luona? Oletko kokenut siinä mitään semmoisia ongelmia, että haluaisi antaa enemmän omaa aikaansa? No, se on toki siinä työn luonteessa ja sitten tietysti se, että asiakkaille räätälöidään heidän niin kuin palvelutarpeen mukaisia niin kuin sitä aikaakin paljon he tarvitsevat. Ja meillä on ainakin tosi paljon meidän tiimissä alettu kiinnittää huomioon siihen, että asiakkaat todella saa sen ajan, joista he niin kuin maksaa ja joita heille niin kuin palvelutarpeen kautta on suunniteltu. Tiedän, että työ jatkuu koko ajan, että en sitten jatka enää vuoroon, niin sitten aina niin kuin kollega siellä seuraavassa vuorossa jatkaa sitä työtä. Et en varsinaisesti tämän tyyppistä ole kokenut suureksi haasteeksi. Niinpä. Keikkatyöhön liittyy myös jollain tavalla paljon organisointia ja semmoista omaa työtänsä, niin mikä sulla on ollut siinä haastavinta ja ootko löytänyt jotakin keinoja ratkaista niitä organisointiin liittyviä ongelmia? No haastavinta on toki yhdistää niin kuin kahta työtä, eli päätyö opetuksessa ja sitten toki sit se, että ainahan ne niin kuin työnantajan tarpeet ei aina osu siihen kohtaan aina samalla tavalla, mutta se ennakkosuunnittelu on todella tärkeää siinä keikkailussa. Toisaalta se, että suunnittelee itse omat aikataulut ja sen, että milloin on käytettävissä. Opettajan työhön liittyvät arkipyhävapaat ja vapaajaksot kesäisin toki antaa mahdollisuuksia sitten tähän keikkatyöhönkin ja pystyy myöskin sitten palvella keikkatyönantajaa silloin, kun on näitä lomalistoja tai arkipyhillä tarvitaan äkillisiin tarpeisiin niin keikkalaisia. Varmaan saatavuuden käyttö on niin kuin oivallinen työkalu, joista Tempore paljon niin kuin myöskin keikkatyöntekijöille niin kuin infoaa, ja että se on tärkeää. Ja myöskin sitten toki sen kontaktin ylläpitäminen työnantajaan, että olen käytettävissä tai hei, että mä ilmoitin nyt Temporeen varman saatavuuden, niin nämä on ollut sellaisia hyviä keinoja siihen oman saatavuuden
tiedottamiseen. Joo, tässä on käytännön vinkkejä. Olisiko sulla käytännön vinkkejä Temporelle? No sovellushan toimii erinomaisesti ja informointihan on niin kuin todella hyvää kaikista uusista. Ja tärkeä on ollut se lääkelupien niin kuin se tärkeä ja selkeä informointi, että sitä niin kuin ajattelen niin kuin myöskin opettajana, että se on niin kuin tosi tärkeä asia, että kaikki luvat ja tällaiset on niin kuin kunnossa kaikilla keikkailijoilla, jotta me toimitaan niin kuin ohjeistusten mukaisesti. En osaa tähän nyt niin kuin sellaista mitään niin kuin vinkkiä oikein sanoa, että miten voisi vielä parantaa. Mulla on nyt tällainen niin kuin reilun vuoden kokemus niin kuin teidän työntekijänä olemisesta, että toki sitten varmaan, jos on pidempääkin, niin saattaa tulla jotain sellaisia ajatuksia. Joo, hyvä. Otit puheeksi nuo lääkelupa-asiat. Se on ollut varsinkin nyt tänä keväänä meillä yksi keskeisiä teemoja täällä meidän viestinnässäkin, vai mitä se on. Rumutetaan joka suunnalla Kyllä. parhaamme mukaan. Ei, mikä on yllättävin asia, mitä sä oot oppinut keikkatyön kautta? No toki se, että työpäivät voi vaihdella, varsin kotihoidon toimintaympäristössä aika paljon ja toisaalta ne tarpeetkin voi niin kuin sieltä työnantajan puolelta tulla niin kuin toki hyvin nopeasti tai sitten se, että jossakin kohtaa työnantaja todella hyvissä ajoin suunnittelee, että koska on sitä sijaistarvetta ja näin. Toki sitten varmaan tämä tilanne, mikä on sitten niin kuin vaikka hoitajamitoituksiin liittyen tai tämän hetkisen niin kuin keikkalaisten määrän osalta, niin se on toki, että se näkyy sitten, että välillä on enemmän ja välillä on niin kuin todella hiljaista, että siellä ei ole niin kuin tarjolla keikkaa. Niinpä. Meidän kohderyhmänähän on kuitenkin tässä keikkatyöntekijät ja saada lisää keikkatyöntekijöitä. Jos sä nyt ajattelet, että tätä kuuntelee joku vaikka toinen opettaja tai toinen hoitaja ja harkitsee keikkailun aloittamista, niin mitä haluaisit sanoa hänelle? No kannustan kyllä kaikkia lähtemään rohkeasti keikkatyöntekijäksi. Koen, että yhteistyö Temporen kanssa toimii niin kuin todella loistavasti ja meillä ainakin täällä meidän Kymenlaakson alueella niin työn rekrytoijat niin kuin toimii Temporen kanssa niin kuin hyvässä yhteistyössä. Se, että oman osaamisen päivittämisestä on hyvä pitää kiinni. Ja keikkailu on yksi semmoinen oivallinen tapa huolehtia tästä. Ja se on todella niin kuin rikastuttavaa käydä välillä näkemässä sitä työtä. Ja kaiken kaikkiaan ammatillinen osaaminen kasvaa, mitä enemmän meillä on kokemusta erilaisista työpaikoista ja erilaisista niin kuin työvaativuuksista ja sisällöistä. Vähän jo tuossa sivuttiinkin, mutta mä haluaisin vielä kysyä tuosta, että miten sun oma suhtautuminen hoitotyöhön on muuttunut tai syventynyt keikkatyön kautta? No on syventynyt ja se, että kun kohtaan asiakkaita, niin todella niin kuin se, että tämä nykypäivän haasteet, mitä ikäihmisillä on, tai se, että miten monialaista osaamista meillä hoitotyössä tarvitaan, niin se kyllä korostuu. Mutta lähtisin ehkä siitä aina, että se kohtaaminen ja se vuorovaikutus sen asiakkaan kanssa, niin se on se kaiken A ja O ja se näkyy. Ja sillä saadaan niin kuin paljon hyvää aikaa silloin, kun siinä onnistutaan. Ja sitten tässähän tulee myöskin sitä ajatusta, että keikkatyöntekijän täytyy niin kuin lähteä avoimin mielin. Ja ajattelin näin, että sellainen oma aktiivisuus, oma tunnollinen tapa tehdä työtä on myöskin niin kuin avainasemassa siellä keikkalaisen toiminnassa. Ne on sellaisia käyntikortteja sinne työpaikoille ja myöskin sit sinne asiakkaisiin päin. Tässä on tullut neuvoja ehkä niin kuin keikkalaisille, mutta olisiko sulla, kun sä oot noiden nuorten kanssa tuolla opetustyössä tekemisissä, niin nimenomaan jotakin sanottavaa tämmöisille nuorille työelämää aloitteleville kenties keikkatyönkin kautta? Niin... Kannustan kaikkia nuoria työntekijöitä ja keikkalaisia olemaan aktiivisia työnantajan suuntaan. Todella tärkeä niin kuin siinä keikkailussa on se oma aikatauluttaminen ja just tosiaan sen varman saatavuuden
käyttäminen. Ja tärkeää on toimia luotettavasti sinne työnantajaa kohti ja myöskin asiakkaisiin päin. Ihmisten kohtaaminen, vuorovaikutus siinä hoitotyössä on niitä toiminnon niin kuin ydinasioita ja se korostuu siinä keikkailussa. En voi olla korostamatta myöskin sitä just tunnollisuutta, ahkeruutta siinä, että sitoutuu siihen keikkatyön tekemiseen, sen työelämän pelisääntöjen ja sen yksikön toimintaohjeiden mukaisesti. Suositteletko sä opiskelijoille, toki harjoittelua on koko ajan siellä opiskeluun kuuluvanakin, mutta suositteletko sä heille keikkatyötä? Kyllä. Ja jos vaikka esimerkiksi kesätöiden kanssa on haasteita, niin kyllä vahvasti suosittelen ilmoittautumaan keikkalaiseksi. Et sieltä voi löytyä hyvin just niitä semmoisia, missä pääsee keikkailemaan yksittäisiä ja sitä kautta voi myös tulla niitä pidempiäkin työpätkiä. Et rohkeutta vaan mukaan siihen keikkailuun. Kiitos Mervi tosi paljon. Jaet näitä kokemuksia on hienoa ja inspiroivaa nähdä, että opetustyö ja keikkailu voi tällä tavalla niin kuin, tukea ja ruokkia toisiaan. Kiitoksia. Ja toivon, että tämä innostaisi myöskin muita. Ja tosiaan niin kuin sanoin, että Tempore toimii hyvin ja niin kuin silloin työntekijän näkökulmasta joustavasti. Että ihan positiiviset kaikki olleet nämä kokemukset minulla tästä. Ja sitten se viimeinen kysymys, jota ehkä osaat odottaa, vaikkei se meillä listoilla ollutkaan, jota me kysytään kaikilta, että mikä on sut tällä viikolla tehnyt iloiseksi tai onnelliseksi? Aurinko, tuleva kevät tekee onnelliseksi ja mukavat uudet harrastukset ja niissä aktiivinen mukana oleminen. Järjestän hyväntekeväisyysjärjestössä tällä hetkellä tuolla meidän Lions-toiminnassa pääsiäistapahtumaa. Se on ollut erittäin mukava aktiviteetti, mitä toteutan vapaa-ajalla. Toki sitten just ne monenlaiset ihmiskontaktit, tämäkin oli oikein mukava, niin haastattelu ja keskustelu teidän kanssa tähän perjantai-iltapäivään. Messi, mikä sun on tehnyt onnelliseksi? Mun täytyy sanoa, että muuttolinnut. Mä oon aina ollut sellainen kova lintupongari, mutta nyt jotenkin kun kuulee kurkien huutoa ulkona ja jatkuvasti näkee jotakin etelästä palaavia lintuja ja muuta, niin se on aina kyllä semmoinen niin varma kevään merkki mulle, että se jotenkin tekee ulkoilusta vielä aina erityisen paljon ihanampaa. Ja varsinkin keväisin, niin en koskaan käytä ulkona kuulokkeita lenkilläkään. Haluan kuulla kaikki linnun äänet sieltä. Tunnistaa sitten niitä. Entäs Eero? Tuossa valittaa enemmänkin kuin kertoo onnellisuudesta. On ollut tosi raskas ja huono viikko, mutta olen onnellinen, että nyt alkaa viikonloppu. Se on ihan hyvä aihe olla onnellinen. Mutta Kyllä. Kiitos hirveästi myös vielä meidän kuuntelijoille. Nähdään taas ensi jaksossa. Siihen saakka niin pysykäähän aktiivisina ja uteliaina, niin mekin täällä yritetään tehdä. Vi ses och hörs och bara pastu. Kiitos kaikille.